Nyt olisi hyvä virtamittari tohon. Vähän näkyy. Niin, ois tohon piukka, että mitä se on. Jumpi. Oi moro. Miltä tuntuu? Extra good. Katsotko aluksi, kun ei uskaltanut oikein painaa? Joo. Niin. Nyt pitää kalibroida vielä tuo kaasupedaalin range just silleen, että se ottaa aikaisemmin. Joo, niin on. Se on vähän sen ehkä liian hyppäävä nyt tässä. Se yhtäkkiä ottaa. Joo. Se onnistuu kun tietokoneessa lyö, se mahtuu pää kiinni. Nyt pitää. Joo on.